Okei, okay, my summer carin aika vai? Mun kesäautoni aika. Legit vähän ärsyttää. Mä legit vähän ärsyttää, koska mä olisin halunnut pelaa FIFAa jo. Mun legit teki niin paljon mieli pelaa FIFAa. Miksi toi oli noin trolli toi FIFAa? Miksi FIFA oli noin trolli, että se pääsi pelaamaan se päästi pelaa jotain treeniä. Mut nyt chatti, nythän teillä on loma. Teillä on aikaa katsoa koko päivä mua. Hyi hitto, miksi täällä on näin pimeetä? Aina mitä kusta pönttöä. Ääni lagaa taas. Ai niin, chatti, missä me saadaan nyt rahaa? Me tarvitaan nyt jostain rahaa. Meillä on 0 markkaa. Eiks mun auto on vaan tankki täynnä? Venää. Miten mä laitan mun silmän tuohon, että mä katon? Mut eiks mulla ole tankki täynnä? Minä tykkään nuolla kylpäsi terskaa Vladimir Putin. Ei kun ei mulla oo. Kun mun piti mennä hakeen bensaa. Siis chatti... Onks meidän pakko tehdä... Vittu mun chatti lakaa. Kiittilevä EU. What? En mä donannu! Toi feikkilevä, joka donas. Siis... Ai niin, mä en pysty ajaa autolla, kun mulla ei ole bensaa. Sä hait bensaa. Enhä hakenu. Vai hainko? Hait. Toimiks tää auto? Toimiks tää auto, chatti sillä... Ai niin! Mun akku on tyhjä. Mun akku on tyhjä ja mä en saa ladattua sitä, koska mulla meni sähköt. Ai niin, nyt mä muistan mitä täällä oli tapahtunut viimeksi. Nyt mun pitäis niinku... Niin mun piti mennä ryöstää. Eikö se ryöstä ollut aika helppo nakki? Eihän mä tarvinnut tuota tarviiks mä tän auton pelikoneen kaatamisen vai pystyykö mä pelkällä kaljalavalla kaataa se? Pystyykö mä kaljalavalla pelkästään kaataa se? Toki mä tarvin kyllä kalja... Lavalla. Okei. Okay. Chatti, me mennään hommiin. Mä en ota tuota traktoria, kun se on niin hidas. Bum. Miks vitun kärpäset surraa koko ajan? Ja linnukin laulaa. Hei. Oh, tossa oli inkognito. No niin. Mä muistan, että mistä meni pakki? Noin. Lähetäs kaupoille, chatti. Eiks mä otin sen työkalupakin konttiin jo? Mä otin työkalupakin mukaan. Nyt me lähdetään ryöstöhommaan. Laita valot. Ah, panin äitiäsi nussin kaikki ukrainalaiset ja tapoin äitini ja nyt nussin Kuopion kauppiata. What? Mitä sä selität, Roidi? Tää mun auto lagaa. Tää ei mene suoraan. Okei, nyt me mennään chatti ryöstöön. Nyt on ryöstön aika. Siis meidän piti... Turvavyö? Ai niin.
Anteeksi, että mä ajan IRL aina turvavyöllä. Muistakaa aina käyttää turvavyötä. Tiesitkö, että muuten hauska fakta autoilusta? Ennen kuin turvavyöt keksittiin, oliks ne tyyliin 2005 tai jotain. Ennen kuin turvavyöt keksittiin, niin jengi otti köyttä ja sito itsensä köydellä penkkiin. Tiesitkö? Toi on 100% fakta. Kerroit jo. Mä oon näköjään sidistänyt tätä aina. Miks tää auto rupee ajaa itsestä aina välillä? Sä et kerkeä mä ennen kuin... Kerkeeks mä... Sä et jos on päivä... Niin voiko silloin ryöstää kauppaa? Voiko päivällä ryöstää kauppaa? Ei. Mut päivällähän voi ryöstää pubin käytännössä. Hei, mitä vittua? Mitä tää auto nyt tekee itsestään? Tää Summer Car kyllä... Summer Carin tekijät vois vähän päivitellä tätä peliä. Nää autot ohjaa itsestään itsensä mettään aina. It's Vauhti Kiti-Eurosto. Kiti-Brady-Kitos. I love men. Woman. Noin. Ja oikeelle. Hitto, mä haluaisin ajaa jo sillä mun omalla autolla, mutta kun ei, mulle ei oo sähköjä, kun mä en maksa laskuja. Joo. Itsvauhti 0 su donatit 99. Sätti, miksi tässä pelissä ei ole kelaa? Tää on niin epärealistinen. Siis oikeessa elämässä kela maksaa sähkölaskut ja vuokrat ja kaikki. Niinku ihmisille, jotka ei käy töissä. Sitten kun tässä pelissä on työtön, niin nää kirjaimellisesti niinku vetää sähkö pois. Se musta tuntuu, että mä oon tosi vinossa tässä webcamissa. Pitäis mun siirtää tää vähän enemmän? Mä oon tosi reunassa. Mä häirittää. Nopee siirrän itteni paremmin. Ootas auto tässä. Näin. Nyt mä oon keskellä taas. No niin, nois. I love woman, eniten äitiäsi. Älä huuda, mun korvat on kipeet. Hei Marso! Marso! Olen Marso! Kiitos jäsenyydestä. Tervetuloa YouTubeen parhaaseen jäsenkerhoon, Broidi. Muistan, kun punastuit, kun Iida tuli liveen. Kiitti 2,5 eurosta, mutta toi ei todellakaan pidä paikkaansa. Kukaan nainen ei mun elämässä saanut mua punastuu. Siis kirjaimellisesti kukaan nainen ei mun elämässä saanut mua punastuu. Chatti muuten tuli naisista mieleen, tiettäks mitä? Tiettäks kenellä oli eilen synttärit? Vinkki, karken tyttöystävä. Alvar Salo donatit 2,40 €. Ronialla oli synttäri teille. Onnea Ronia! Onnea Ronia! Miltä nyt tuntuu olla 18? Onnittelut oikeesti. Ronia. Hyvää onnea Ronialle vaan.
Mä en muistanut onnitella Broidia, mutta jälki onnittelut onnee. Onnee vaan. Hito, tää menee lujaa! Täytti 13. Ei se täyttänyt 13. Täytti 19. Eikö se täyttänyt 18? Eikö se ollut... Eikö en mä tiedä. En mä tiedä, että se otti. Mä en seuraa Ronia skeneä hirveesti. Mä tiedän vaan, että Karki on Ronian simppi. En mä muuten tiedä oikein. En oo seurannu. Tiedän vaan, kun Karke laitto vaan kuvia. Se laittoi vaan kuvia Ronian synttärejä, kun se veti jotain shotteja jonkun tissien välistä jotain. En tiedä kenen, mut... Mä tiedän vaan siitä, että sillä on synttärit. Karke laittoi sen videon, tiedättekö, kun muijalla on tissit tässä. Te tiedätte, naisilla on tissit aina välillä. Joillain ei oo, mut... Siinä välissä oli sellainen shottilasi. Sit Karki otti sen suulla siitä ja vetää, tiedätkö, naamarii. Tiedättekö te, mitä mä tarkoitan? Sit välistä sellainen, ja sitten vetää naamarii. Ai jos mä just kaupan ohitsätti. Vai tuleeko se tässä vasta? Joo, kun se on tässä vasta. Eiks Novikki ja Roni oo yössä? Novikki on kirjaimellisesti mulle varattu. Kirjaimellisesti Karke ja Ronia on yhdessä. Ja Riku on varattu mulle. Chatti, mä oon... Riku on varattu mulle sen takia, koska jos... Mulle ei tuo naismarkkinoilla onnista, niin sit me ruvetaan Rikun kanssa hommi. Me ollaan sovittu näin, Broidinko. Jos meillä ei tuo naismarkkinoilla etene, niin me ruvetaan Rikun kanssa vaan hommikaksi. Okei. Okay. Pääsis me tästä sivuikkunasta sisään, chatti. Morjes Eva, milloin tuu tavailee Pokemon-korttei? Onks toi aito herbanisti? World of War Playkal, se on semmon sotapeli. What? Chatti, miten mä pääsen? Tääkö mun tää rikkoo? No niin. Mä tässä chattiin hommi. Setti, miten tää kaatuu? Setti, miten tää kaatuu? Sun pitää laittaa se autojuttu kiinni siihen. Pitäis mun laittaa se autojuttu tähän kiinni vai? Paina M niin kaa. Painu helvettiin. Pitäis mun laittaa autosta se köysi toho. Äkkiä. Toivottavasti toi saataran kusipäänne ei tuu töihin. Jos toi ei tuu nyt töihin oikeesti. Viipi! Sätti, miten mä laitan se? Näin. Mihin kohtaan se laitetaan? Hei. Hei, se oli tossa jossain.
Mä kyykkyy. Chatti ei sitä... Mä en saa sitä tähän. Miks mä saa sitä tähän? Sijokki tulee ihan just. Mä näin se hetken aikaa tossa. Se näkyy hetken aikaa. Ylhäällä. Hei. Nyt. Noni. Ei millä tää aukes chatti? Millä tää avattiin? Hei, mene nyt paremmin. Näin. Chatti! Me ryöstetään tää koira! Viimein mä saan rahaa, vittu! Mä maksaa laskut saman tien! Mun pitää rämppää. Please jackpotti, please jackpotti, please jackpotti, please jackpotti, please jackpotti, please jackpotti! Please jackpotti! Mitä rämppää? Katsokaa kuin mun nopee mä rämppää! Katsokaa kuin nopee mä rämppään, chatti! Let's go, Toni 600! Please, please, nyt iso jackpotti. 2 000. Eikö se ikkunan korjaus maksa 3 000? Mun pitää saada tästä ainakin 3 000. Ei hitto, mä koitan rämppää, Tässä kestää ikuisuus. Chatti, mä oon rikos, mä oon rikos. Ja laskuja varten me ryöstetään tää. Let's go, me ollaan ikkunarahat saatu, me saadaan laskut maksettua. Ei, chatti, kiitos, että sanoitte tän taktiikan. Siis tää on niin vörtti. Mä rupeen ryöstämään aina. Miksi käydä oikeassa töissä, kun mä voin ryöstää vaan kauppoja? Kattokaa, 4 000 tienattu sekunnissa. 4 500. Loppuis nää rahat täältä ikinä. Mä oon niin rikossetti. 5 000. Viis puol tonnii. Lähe menee. En. Mä otan kaike. Mä... Loppukse. Ne loppu. Okei, nyt lähtää menee. Mitä mä irrotan tän? Näin. Okei, lähtää menee, Okei. Hyvästi kusi Teemo! Vitu vammanen, mä veen sulta 5,8 000! Teemo ei taju mitään, Työkalut jäi! Hups! Työkalut jäi! Nyt nopee! Vittu se Teemo tulee nyt, kun mä käyn hakemaan nää työkalut täältä. Ei vittu! Täällä on silmännäkijöitä! Nyt vittuun täältä! Nyt menee! Moro! Ei, tuotavasti mä en nyt jäänyt kiinni. Kaljat, joo, jääkö sinne, mulla on varausta uudet, vittu, mulla on rahaa, chatti! Let's go! Mutsi, kiitti kakkosesta! Let's fucking go, chatti! Mä oon kirjaimellisesti rikas. Mä nakkaisin mitään nopea säätä. Totesi mä en oo mitään päin, mun pitää nopea säätä asetus täältä. Boom. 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 No niin hyvä. Let's go!
Mä sain 5.8 tonnia chatti. Okei. Okay. Mun on pakko pyytää anteeksi kaikille, ketä mä epäilin. Kiitti mut sit. Siis, mä epäilin teitä. Mä sanoin teille, mä myönnän. Mä mietin, että onkohan toi vörtti, että kuinka vaikeeta on, mutta toi oli niin helppoa rahaa. Toi oli niin helppoa rahaa kirjaimellisesti. Siis miksi mä ikinä kävisin tässä pelissä rehellisessä töissä? Toi on niin helppoa rahaa. Mut se kiitti toiset kakkosesta, iso sydän troidille. Siis... Meidän tota... Mä kyllä haluan mennä testaamaan myös sitä, paljon sitä mansikan tienaamisesta saa. Paljon mansikan tienaamisesta saa. Mut musta tuntuu, että mansikkamaa ei vedä mitään vertoja tolle. Musta tuntuu, että rehellisistä töistä voi saada ihan ok rahaa. MITÄ VITTUA?! Toi kuoli vaan! Toi vaan topettiin keskellä kirkasta päivää. No ei mitään, meikä jatkaa vaan matkaa. Mä muuten menisin auttaa, mutta mä ryöstin just kaupan, mä en voi mennä. Rikolliset ei voi auttaa ihmisiä, mä oon pahoillani. Mä oon pahoillani tolle äijälle. Siis mitä? Miks se käveli tossa keskellä tiet vaan? Miks toi äijä ikinä kävelis tossa keskellä tiet vaan tolleen? Mä ollaan mökkitie, niin punaan kokseen. Faija, anna munaa mökkitie, lupaan, että sauna on vettä vien. Musta kiivet ja kannot tän sorsatien. Noni, ja kakkonen tienattu. Missä et rahaa? Mä kävin töissä. Kävin tekeen töitä vähän tossa. Sä et tiedä, rikoksetkin käytännössä oot töitä. Rikoksetkin on käytännössä töitä. Sä et oikein jotain sanoa, mä rupesin miettimään, tuli mieleen, kun mä luin kommentin, niin miksi chatti mun TikTokissa, mulle tulee ihan sikana, niinku, mulle tulee TikTokissa, tuleeko kellekään muille, onks tää joku uusi trendi? Mulla tulee TikTokissa koko ajan jotain äijii, jotka on pukeutunut mekkoihin ja meikannut niin, että mä aina luulen. Mä katon sitä TikTokia, mä luulen, että se on mui ja mä oon sellainen, ok, tää on aika hyvän näköinen. Siinä mä katson sen profiiliin, niin se on mies. Miksi mulle tulee noin? Miksi mulle tulee tollasia? Ei tuu. Tuleeks teillekin? Ei tuu. Ei tuu. Miten mukavaa mulle sano, mu tulee? Niin mullekin? Noni. On mulla yksi peroidia. Miten teille, myöntäkää chatti, kun teillekin tulee. Teillekin kirjaimellisesti tulee, mutta ette vaan myönnä. Aina tulee jo, no niin hyvä, että myönsitte. Oho, hei lupataan paljon. Voi anna munaa mökkitien, lupaan että saunaa vettä vien. Milloin Fortnite comeback? Siksi kun Fortnite on hyvä peli. Eli ei varmaan ikinä. Sitten onks Fortnite hyvä nykyään? Mä oon kattanut Garge KFC pelaa aika paljon. Miks mä sanoin Garge KFC just vahingossa? Mä oon kattonut, kun Karke pelaa Porttia pari kertaa. Mut ei se oo... Siellä on vaan jotain... Siellä on... Fortniteissa on vaan sikana animea vaan. Fortniteissa on vaan sikana animea. Nykyään. Se on käytännössä sama peli kuin ennenkin, mut siis siellä on vaan jotain animea vaan sarvita ja kaikkea. Anime on paskaa, eihän oo. Anime on hyvää katsottavaa, mutta se ei oo hyvää pelattavaa.
Fortnite on pilannut. Fortnite pilaa kaikki, mihin se koskee. Onneksi Fortnite ei ole vielä pilannut One Piecea. Fortnite ei ole vielä onneksi pilannut One Piecea. Mr. Beaster. Siis Mr. Breasti. Miks Mr. Breast kirjaimellisesti on niinku Fortniteessa? Naruto on paska, niin on. Sen takia se on hyvä vaan, että se meni Fortnite. Se on muutenkin niin huono, että ei sitä voi enempää pilata. Siis chatti tuli mieleen, tuli Narutosta mieleen. Siis kuinka moni teistä, chatti, kuinka moni teistä toivoo leffoissa, että pahikset voittaa rehellisesti? Siis aina kun mä katson jotain sarjaa, niin mä toivon, että ne hyvikset vaan häviää, ja että ne pahikset vaan tapaa kaikkia valtaa maailma. Mä leikin toivon aina. Mut ne häviää joka kertaa. Miksi ne häviää aina oikeesti? Miten pahuus ei ikin voi voittaa? Vittu, voisko pahuus voittaa nyt edes yhden kerran oikeesti? Miten hyvät voittaa mukaan aina? Se on niin epärealistista. Siis niinku, jossain leppoissa, tai varsinkin jossain kunnon pitkissä mähinäsarjossa, mitä kattoo, on joku, siinä on joku niinku äijä. Joo, se on joku maailman pahin äijä, se osaa 67,000 eri taistelulajia, ja se pystyy hakkaan kaikki teho-osastolle, jos haluaa. Sitten, se on niinku maailman testoin äijä, sit joku hyvis looseri tulee ja voittaa sen niinku, what? Mihin toi liittyy? Save, ja me sit mä, joo. Mä save ja me maksaa laskut sitten. Naps! Meillä on 5800 tallessa. Elämäni ilmasin, mä oon 5000. Mä en mene ikinä rehellisiin töihin. Mä menen enää ikinä mun elämässä rehellisiin töihin, mä vannon. Poliisitovella ei oo. Ei täällä oo ketään. Ja päivä on jo tullut. Okei, mä menen maksaa laskut, chatti. Mä menen maksaa laskut, niin me saadaan auto viimein käyntiin. Kato paljon FIFA ladannu. Okei, mä katon ihan nopea. Katon nopea paljon FIFA ladannu. Sen pitäis näkyä heti vaan tässä, kun mä käynnistän tätä. Ei tossa nyt kattokaa chatti, se oli tässä kohtaa. Se on ladannut ihan sika paljon. Ei tossa mene edes 3 tuntia, mä vannan. Eino Koivusilta donatit 2,49 € through superchat. Siellä se edistyy, siellä se edistyy. Toimiiko auto? No nyt kun mä saan... Hei Eino, kiitin 2,5. Kiitos ensikana. Siis, nyt kun me maksetaan laskut, me saadaan sähköä, niin me pystytään lataamaan meidän akku ja me saadaan viimein auto. Okei, missä mun laskut oli? Kesseli. Mikä nimi toi ees on? Maksettu. Olis mulla muita laskuja. En mä nyt tiedä. Mikä toi toinen on? Oh, maksetaan vaan! Mulla on rahaa, chatti! Maksetaan vaan kaikki laskut! Mulla on rahaa kuin joskaa. Onko sulla iso dikki? No en mä tiedä. Sellai... Normaaliin verrattuna mä sanoisin niinku järkyttävä ehkä. No niin, nytkö mun akku lataa? Oi niin, mun ruoka! Menikö mun ruoka pilalle, chatti? Eihän mun ruoka mennyt pilalle. Ei, nää on hyviä. Juo. Ai niin. Eino Koivusilta donatit 2,49 € Vähän vettä. Vettä pahe. Muistakaa aina, chatti. Vesi on paras, niinku...
janojuoma, jossa meinaat kuolla. Ei kun kalja on parempi janojuoma, näittekö? Mä otin hörpyn kaljaa, mulla meni enemmän kuin mä join tossa 5 litraa vettä. Okei, kaljalekit on paras janojuoma. Mun isä ei valehdellu mulle. Olis mulla tää tankki nyt täynnä? Setti, haiks mä tohon bensa? Mun mielestä mä hain. Valo pois. Vieks valot sähköä, setti? Vieks valot vai sähköä, setti? Mistä lähi? Okei. Ai niin, se pitää vaan täältä. Noin. Aukeinen nyt seessaan. Nice. Onks tää nyt latautunut? Setti, onks tää latautunut nytte? Niin sieltä pelaa leivää CS. En mä ole tehnyt mieli pelaa CS. On ladannut, okei. Okay. Okei, okay, nyt pitää laittaa noin kiinni. Sitten mistä näyttää niin? Tätä pitää näin, niin tää näyttää digiltä. Setti, en mä jäänyt edes kiinni. Siitä on ihan sikakoon, kun mä ryöstin ton kaupan ja mä en edes jäänyt kiinni siitä. Siis mä rupeen ryöstämään, setti, okei, okay, mä rupeen ryöstämään aina, kun mä tarviin rahaa. Mut me voitais kyllä mennä testaan, kuinka paljon rahaa mansikkamalta tienaa. Mä haluun kyllä mennä testaan se. Kuka vittu mulle nyt soittaa? Mitä asiaa? No en tule vittu tyhjentää. Mulla on vähän tärkeämpääkin tekemistä. Mä ei ollu onneksi Teimo. Mäkin mietin hetken aikaa, että ei tuota toi Teimo, joka soittelee, että mun kauppa ryöstettiin, onks sulla mitään tietoa? Ei oo. Ei oo. Onks sulla mitään tietoa? Ei en oo ku. Ja sun kauppaa Joo, Teimo, sun kauppaa ryöstet. Mitä? Kuka kehtais tehdä noin? Toi on literallymi. Minkä kokonen toi nyt on? Onks toi mukaan 8? Ei se voi olla 8. Mä koitin jo 8 aikaisemmin. No tietenkin se on 8. Okei. Okay. No niin, chatti. Totuuden hetki. Me jouduttiin ryöstä. Siis mä oon oikeesti legit. Teimo on ihan hyvä äijä. Mulla legit tuntuu vähän pahalta sydämessä, että mä jouduin ryöstämään Teimon kaupan selviytyäkseni. Mutta Teimo, ymmärrä broidi, rankat ajat, rankat teot. Välillä mun pitää ryöstää broidin kone. Jos olisit vittuilla vähän vähemmän, niin en olisi ehkä ryöstänyt, mut... Niin. Mut joo, okei, okay, testata. What? Miten mun akku voi mukaan olla rikki? Siis onko se akku paskana, koska mä muistan, tää käynnistyi aikaisemmin jo. Chatti, noi johdot, sähköjohdot on oikein, koska tää käynnistyi aikaisemmin kerran jo. Tää käynnistyi kerran aikaisemmin jo, sähköt on vedetty oikein. Mutta toi akku tyhjeni. Ei kun niin, sen pitää varmaan antaa legit lataa tossa hetken aikaa. Eks tää, sen pitäisi olla tossa puoles välissä, eks se oo tyhjä tässä? Ei oo bensaa. Eiks mulla oo bensaa? Onks toi rikki? Miten mä oon rikkonut mun akun? Ei pidä... Jos menee suoraan 12, se on rikki. Miten tää on rikki, chatti? Miten tää pitun akku on mukaan rikki? Sen pitäis olla tässä keskellä.
Mennään missä tää? Pystyis mä lataan tän? Toimiiks tää? Chatti, tää on huonompi akku, mut toimiiks tää jotenkin? No ei tääkin oo rikki. Joo, nää on molemmat rikki nää akut. Voi vittu! Käs mä hakeen tällä akun. Ei oo rikki. What? Miten ei oo mukaan rikki? Kun kirjaimellisesti toi akku on rikki ja se näyt... Toi akku on rikki. Tää akku on rikki 100%. Ja kattokaa. Tääkin on rikki. Nää on rikki. Jätä latautuu. No voin mä se jättää, mutta toi näyttää siltä se olisi rikki. Ja kuka mulle nyt soittaa? No mitä asiaa? No en tule tyhjentää sun kaivoas. Anna lataa hetki, jos mä anna. Bensaana on kiinni. No kun, jos mulla... Siis idiootti. Idiotit. Kaikki te, jotka sanotte bensahanaa, niin vaikka mulla ei olisi bensaa, niin ton sähköjen pitäisi kyllä käynnistyä. Eks niin? Kun ei toi chatti lataa mihinkä, toi on rikki. Mun on pakko, mä menen hakemaan uuden. Mä menen ostamaan uuden. Vits! Me ei päästä ikinä... Tuu mua ärsyttää, me ei päästä ikinä testaamaan mun autoa, jonka mä oon vaivalla koonnut. Okei, mennään ostaan kaupasta akku sitten. Bensakannu. Eiks mä ottanut sen bensakanisterin täyteen jo? Eiks mä bensakanisterin vieny jo kerran? Mä en muista ihan varmasti. Mä voin kyllä silti, ei siitä ei oo haittaa, että meillä on varmuudeksi bensaa kotona. Siitä ei kyllä haittaa, mä voisin kyllä käydä täyttämään. Katsotaan sitä täällä bensiinin sisällä. Sitten miten tää korkki aukeaa? Tätä on tyhjä. Ei sitä haittaakaan, että meillä vedetään... Pakunakku. Miten sitten mä saan pakusta akku? Ei pakun akkuu voi ottaa. No, toi on kyllä varmaan totta. Pakus on varmaan eri akkuteknologia kuin henkilöpaketitautoissa. Okei. Okay. Lähetäs kaupalle. Lähetään kauppaan. Haetaan se uusi akku. Sorry, mä uskon siihen, kun yksi äijä sanoi, että toi akku on rikki, jos menee suoraan 12 eikä liiku, akku on rikki. Yksi kommentoija sanoi noin. Ja mä testasin sitä toista akkua, sitä mustaa, ja se musta akku oli 100% varmasti rikki, ja se näytti samaa. Joten mä uskon tohon yhteen äijään, joka mulle kiitti sille, kuka sanoi, mä luotan elämäni suhun. Turvavyö, ai niin. Ai vittu! Ton takia mä en käytä turvavyötä. Siis näettekö kuinka vaarallista on laittaa turvavyöä? Näettekö kirjaimellisesti kuinka vaarallista on avaa turvavyöä? No niin, ja nyt mä oon jumissa jossain satana ojassakin. No mut okei, sinänsä jos... Ei, mä oon jumissa. Mut sinänsä jos mä oisin... Jos mulla ei ois ollut turvavyötä, niin mä oisin kuollut ehkä tohon kolariin.
Miks tää ei työnnyt chatti? Miks tää ei työnny? Sulla on vaihe päällä. Onko? Ei, mulla on neutraali. Ja käsijarru on poissa. Ovi kiinni. Ei tää mee. Ei me saada työnnettyä. Ei tää jaksa tää vitun läskikasa työntää tätä autoa. Tääkin voisi esimerkiksi laihuttaa. Mä kirjaimesti jaksaisin työntää tällä. Toi on niin pieni mäkikin. No. Otetaan vauhtia, chatti. Paina juu. Aa, niin se olisi varmaan auttanut. No ei mitään, me päästään tässä kyllä ylös näin. Mä oon ennenkin ajanut mäkiä ylös. Noi! Oho. Hyvinhän me tuolta päästiin ylös. Näin! Hyvinhän me päästiin tuolta ylös. Eihän tässä ollut hätiä mitään. Toiseen ojaan. No niin, mutta mä tiesin, että toisen puolen oja on lyhyempi. Niin sieltä pääsee helpommin pois. Yes, sir. Tankki melkein tyhjä. Ei se nyt. Oi! Ei oo bensavalokas syttynyt vielä. Ei oo bensavalokas syttynyt vielä, niin ei oo mitään hätää. Paina M. Paino helvetti. Siis sätti mitä? Toi te ni... Siis miten te ootte noin hauskoja? Toi ei, mua ei naurata yhtään kirjaimellisesti. Vedän rööki. Mulla on kyllä hirveä stress. Pakko vet imasta yksi. Hevonen! Hevonen! Hevonen. Ei saakeli. Musta tuntuu meidän koko ajan ajan tänne saakeli. Kauppaa. Äskenkin kun mä ryöstin kaupan, niin mä olisin voinut samalla ryöstää vaikka yhden akun itselleni. Ja mitä tää auto bugaa? Chatti! Tää auto ei... Siis tää on koodattu niin huonosti tää peli. Nää autot kai pysy edes tiellä. Tää on niin huonosti. Mä kirjaimesti koodaisin paremman peliin, jos mulle annettais vaan tietokone. Mä mitään muuta tarvitsis kuin tietokoneen. Niin mä koodaisin paremman peli kuin tää. Kattukaa mitä tää tekee! Oho! Hyppyri. Oho! Meikö meni pikku tempu? Okei. Okay. Tää ei oo väärä sana. Chatti, eihän ne poliisit oo kaupalla. Tai no ei ne voi, eihän Teemulla oo valvontakameroita. Teemulla ei oo varaa valvontakameraa kirjaimellisesti. Ne tietää, että joku on tehnyt rikoksen, mutta ei ne tiedä, että se mä olin. Se yksi näki sut. Mut eikö se jäänyt auton alle se, joka näki mut? Todistajat on tapettu. Kaikki... Siis rikollisuuden ykkösääntöhän on näitä tapa kaikki todistajat. Ja mun mielestä eikö se ollut sama kaveri, joka jäi auton alle, kun mä ajoin kotiin vahingossa. Joten todistajia ei ole siellä jäljellä.
Teemo, anna mun ajaa sua mökkitielle. Chatti, mikä mun autossa on? Kattokaa! Miks tää heiluu näin? Chatti, miss mun auto heiluu? Mä en tiedä, miten toi heiluu. Mitä hittoa? Onks mulla renkaat rikkinäiset? Ajat liian kovaa. Voiko se olla mukaan siitä? Ajat liian hitaasti. Okei, mä testaan. Ei musta tuntuu, että mitä enemmän tää kiihtyy, niin sitä rauhallisemmin tää auto pysyy mun hallinnassa. Mä menin korjaantuu. Kiitti Murosheldi kakkosesta. Jos tyhjennät tollasen kaivon, saat 1200 per kaivo. 1200 tonnia per kaivo vai? Onks toi vörtti? Kauan siinä menee? Voihan voi olla vörtti, jos 1200 000 per kaivo. 1,2 K per kaivo. 1200 000 kaivosta. Leki, toi saattaa olla vörtti. Joku 6 sekuntia. 5 min, 2 min, 1,5 min. Okei, mun on... Okei, mä voisin mennä kyllä tyhjentäen kaivoon ensi kerralla, kun soittelee. Tyytti kiitti 1,20. Kiitti taas kerran, kiitos se kerran. Vai anna mun mökkitien lupaan, että saunaa vettä vie. Onko auto jo valmis? On, mutta meidän akku... Auto on valmis, me ryöstettiin rahaa, niinku joku saattaa huomata, me ollaan tienattu rahaa yli 5 000. Mä maksoin laskut. Ja mä koitin ladata mun akkua, mut mun akku on mennyt rikki jostain syystä. Niin me käydään nyt hakeen bensaa ja uusi akku. Niin ja tääkin pitää, pitäisikö tää chatti tankkaa ehkä vähän? Mun bensa on miinuksella! Kui chatti, kui vähän mulla on bensaa? Kattokaa. Se on kirjaimellisesti miinuksen puolella. Tytti donatit 1,19 € true super chat. Miks sä laitat mulle... Lataa Volt-sovellus ja syötä promokoodi. Miksi sä luulet, että mä syön edes, söisin edes Volttia? Joo, mä tänään kirjaimesti tilasin Voltilla ruokaa. Ai niin, mä join jo mun monsterin vai? Hitto. Tätä ei voi tankkaa, chatti. Tätä ei voi edes tankkaa vai? Kova voi. Ai niin, mitä lait... Diesel? Onks tää dieseliä nyt varmasti? Hei, älä nyt spämmää sun volttipromokoodi, jos näin paljon. Oh, mä en yllä tohon. Pitää kääntää tää ympäri. Kato, chatti, ja te vitun vammaiset vielä kusetatte. Aaaaah! Te sanoitte, että täällä on poliisit, vaikka täällä ei kirjaimellisesti edes oo. Mistä kusetatte mua aina? Täällä ei kirjaimellisesti oo. Niin moni teistä sanoo. Siis joo, osa sanoo, että ei oo, mutta niin moni koitti trollaa, että älä mene kauppaan, siellä on poliisit, bleh. Mimi, siellä on poliisit. No missäs ne poliisit on? Kerros mulle, poikanen, nyt missä ne poliisit on? Kattokaa. Teillä ei kirjaimellisesti oo poliiseja. Onks tää kauppa edes auki vielä? Kai se kohta auki. Eiku on se auki, nice.
Nice, nice. Miten tää tankkaa, chatti? Tää ei tankkaa! Ei kun niin, se oli dieseliä. Ups. No niin, kylläpä tankkaa. Vedän mä koko tankin täyteen. Ei mulla varaa varmaan sellaiseen. Kun toi vitun naapurin juoppo kumminkin ajelee mun rahoilla. Mä laitan sellaan, että mä pääsen just kotiin. Naapurin juoppo ajelee muuten mun bensoilla. Vedän rööki kun tankkaat. Joo, en. Rööki on kirjaimisesti tullota. 508. No mitä sinulla? Fakki, mä jäin edes kiinni! Kattokaa, tää äijä on ihan vitun tyhmä. Tää on Clueless. Tää ei tiedä, että mä ryöstin viime yönä tuolta 5800. Mä tuun tän omilla rahoilla tän kauppaa. Tää on niin tyhmää. No, mitenkäs meinasitko sinä osallistua tuohon subisprinttiin? Sehän subi? Subway sprinttiin, man. Joo. Minäkin joskus ennen vuoden haasin osallistuja. Teimo, kuka tu kysy? Ostas mä nää chatti! Siinä on kaks osallistujaa. Mausti. Ostaa vähän ruokaa lisää varmuudeksi. Kaljat täältä on loppu. Homoi täällä. Nää homot ei mene kyllä kaupaksi, chattiin millään. Siis näitä muita loppuu, kattokaa. Täällä on kalja loppu, täällä on ruoka loppumassa. Tuolla on asioita loppu, mutta nämä homot, näitä ei myydä yhtäkään. Näitä ei ole yhtäkään myyty ikinä. Niinku kukaan ei vaan osta homoa. Mulla meni 3,5 tonnia, chattiin. Mulla meni 3,5 tonnia! Mikä vittu tässä maksoi noin paljon? Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. Mulla meni 3,5 tonnia! Maksoit ikkunan? Ei... Tajusko toi sen vai? Mitä vittua? Miten toi tajus? Mä nauroin jo päin naamaa, että toi ei tajunnut sitä. Miten toi vitu tajus, että mä rikoin sen ikkunan? Mä nauroin jo tuo kaupassa. Mä nauroin jo. Tuu nyt mua ärsyttää. Mä nauroin joku, että hahaha, mä sain niillä... Ei tajunnut, että mä rikoin ikkunan, no näköjään vitu tajus. No, vedetään kannu täyteen vielä. Siis pinkkiauto, pitäisikö mun ostaa sinistä spreimaalia? Mä en tiedä, onks pinkkiauto se juttu. Sinistä spreimaalia ja suomipenkit. Sinistä ja valkosta, kun Suomi on valkoinen. Suomi on valkoinen maa. Ja sininen. Niin, sinivalkoinen maa. Jäit voitolle. Niin jäi! Mä maksoin 3 tonnia ikkunasta. Mä sain 5,5 tonnia ryöstöstä. Mä tienasin 2,5 tonnia kirjaimellisesti. Venä. 2 tällaista. Sä oot kyllä Teemo yksi vitun juutalainen. Tää ryvästää mut joka kerta. Siis mä vannon, Teemon kaupassa on niin ylihinnoiteltu tuotetta aina. Okei. Okay. Valot? Mä vaihoin jo mun mielestä toimivat valot aikaisemmin. Boom. Nyt lähetään chatti. Hyvä, toi oli hyvä profitti chatti, hyvä profitti. Me jouduttiin maksaa vaan ikkuna. Me ei jouduttu vankilaan tai mitään.
Me tienattiin 2,5 tonnia ilmaiseksi kirjaimellisesti. Broidi kyllä muuttunut, kun nykyään pelaa FIFAa. Mä oon muuttunut mies. Mä pelaan vaan FIFAa. Mä kyllä ootan mun FIFAa ladannut, mä haluaisin jo pelaa sitä. Mä en oo kirjaimellisesti pelannut elämässäni. Joskus silloin kun mä oon joku FIFA 14 tai 15, mä pelasin tyyliin muutaman pelin. Mut en mä oon muuten pelannut FIFAa ikinä. Mä en tiedä paljonko, siin kun mennään kotiin, siin kun ollaan kotona, niin katsotaan tää paljon FIFA ladannu. En tunne sua enää, en mäkä sua, kuka sä oot? Mä oon vaan nykyään tunnollinen kansalainen. Mä syön joka päivä terveellisesti, maksan verot aina ajallaan, juon vaan vettä. Missä akku? Mä heitin sen tyypin. Älä heittele akkuu. Siis onks mulla mennyt siitä kirjaimellisesti rikki akku, kun mä... No ei jäänyt, tuo se on. Onks mulla mennyt siitä rikki akku, kun mä oon heitellyt sitä? Voiko se mukaan... Voiko akku mennä mukaan rikki, kun sitä heittelee? Ohi. Tuu munka ohi joo. Muistakaa chatti, jos olette uusia, mutta hei, jos meillä on uusia paikalla, niin heittäkää kanavatilauksia. Jos meillä on uusia paikalla, heittäkää kanavatilauksia. Joo, mun pitää lopettaa akuheittely. Paljon FIFA ladannu. Sitten kun mä oon ajanut kotiin, niin mä katon. En mä nyt ajaessa voi kattoo. Koska karkenkas sinne ohi joo. No ei saatu 80K ennen kuin vuosi loppu, niin... Ei varmaan mennä. Tai no on tässä pari päivää aikaa saada 80K. Mut ei... Vaikka me tammikuussa mentäis ohioon, niin ei hätää chatti. Kyllä mä niinku jos... Me mennään kyllä niinku... Meillä on kyllä suunnittelussa niinku ulkomaan reissu. Ei pitäis Karken kanssa sopia vaan se, että... Et koska me mennään ulo... KUKA MITÄ VITTUA?! Ajoks joku mua päin? Mitä täällä tapahtuu? Tää auto vaan yhtäkkiä teki asioita, chatti, mua pelottaa. Hyi saakeli mä säikähin. Oo. Muna. Siis, niin Karken kanssa me ollaan mietitty, että me mentäis johonkin ulkomaille. Ohioon me mietittiin, että me mentäis ulkomaille liveemään. Samanlain niinku Ruottista, vaikka Ruotti live oli ihan hauska, mutta me ei oltu suunniteltu sitä yhtään, niin se ei mennyt niin hyvin. Koska mä yleensä en suunnittele mitään, ja mä meen vaan. Mut sit se menikin vähän hommiksi. Mut oli se ihan hauska, mut kun meillä on Karken kanssa, meillä on huomenna palveri, tai tänään illalla, liven jälkeen meillä on palveri, ja meidän pitäis suunnitella, kun mä oon liikannut aikaisemmin, että me ollaan muuttamassa ensi vuonna alkuvuodesta Karken kanssa yhteen. Niin, meidän pitää katsoa vähän, koska jos meillä olisi esimerkiksi helmikuussa muutto, niin muuttohommia menee kumminkin sen verran niinku... Muuttohommat on kumminkin sen verran hommia, ettei välttämättä jaksa silloin... Ei jaksa välttämättä niinku... Tammikuussa mennä ulkomaille. CC. Ei me olla mikään vitun CC. Mitä te selitätte? Me kirjaimellisesti ollaan kämpiksiä. Ja me ei muuteta edes Karken kanssa kaksi vaan. Okei, mä en liikkaa enempää. Mä voin liikkaa. Nää on salasta, supersalasta tietoa, chatti. Mä en edes tiedä, saisis mä liikkaa näitä ollenkaan.
Mut mä voin sanoa, sit kun mä osutan Garriken kanssa samaa katon alla, niin tulee niin poppikontenttia, mä voin sanoa. Mä voin sanoa. Juo, joo joo, mä oon ihan kotona, niin sit ryypätä. Pano live. Me ajan Garrikeen kirjaimellisesti olla CC-chatti. Chatti, voitteks te... Chatti... Voitteko sitten hommaa mulle tyttöystävän chattiin rehellisesti? Ei Iida, nähty ja koettu, Ronia on varattu Karkelle. Voitteko sitten etsiä chattiin mulle jonkun tosi söpön TikTokkaa ja muijaa ja sitten kehu mua sille niin, että se haluaa olla mun tyttöystävä. Ja täysikäinen pitää olla chatti, muistakaa, et ei ole ikäisiä. Olisiko Erna? No kun Ernalla on jo muija vissiin. Jenni Janina, no kun Jenni Janinakin on varattu. Kun kaikki, miksi kaikilla on poikaystävät jo? Kirjaimellisesti. Laura. Chatti, mä oon työstänyt Lauraa elämäni. Chatti, mä kommentoin aina Lauran TikTokkeihin, että mä rakastan sitä. Mä kommentoin aina sen maistoreihin, että mä rakastan sitä. Mä spämmään sitä joka päivä. Mut se ei silti lämpee mulle. Chatti, mikä siinä on? Se kyllä sanoi, että se kutsuu mut ensi jouluna sen kanssa viettää joulua. Eli vuoden päästä voi niinku napsua. Julia. Ai niin, Julia. Mut Juliallakin on poikaystävä chatti. Kui miksi Julialla on poikaystävä kanssa? Mä katsoin sen jotain maistoria tai tiktokkeria tai missä ikinä olikaan, niin sillä oli joku äijä. Miksi silläkin on äijä? What? Chatti, mistä me löydetään sellainen, joka ei ole varattu oikeesti? Miksi kaikilla pakpa? Onks pakpa chatti vapaana? Onks pakpa? Jos pakpa ei oo varattu, mä taisin just tajuta, kuka on mun elämän rakkaus. Mut mä oon olettanut ainakin, että pakpa on varattu. Ei oo! Chatti, eikö oo? On varattu. Silloin mies. Miksi te herätätte mulla turhaa toivoa aina? Pakpaki on niin varattu oikeesti, että herättelette mulla turhaa toivoa. Pinkkupinskukin on varattu, mä tiedän kyllä. Miksi kaikki muijat on varattu kirjaimellisesti? Kato, tää toimii. Tää on ehejä. Derja Dainser. Onko Derja Dainser? Oi, meidän likakaivo olisi ihan täyttä ase. Tulsiks putsailemaan sen? Ei no. Mulla on jo auto hommat kesken. Nelli Orel. Onks Nelli Orel varattu? Nelli Orel on kyllä hyvän näköinen. Mä voisin rehellisesti kyllä rakastua siihen. No niin, chatti, mä kirjaimellisesti kuulen sähkön toiminnan nytte. Kuulitteko te, chatti? Tässä kirjaimellisesti kuuluu sähkön toiminta. Let's go! Eli nyt tää toimii. Tässä kirjaimellisesti kuuluu, että sähkö toimii. Yes, sir! Okei. Okay. Sitten laitetaan ryyppi.
Mun oma auto, chatti! Okei, laitetaan ihan just noin suomikoristeet, mutta mennään kyllä koeajolle eka. Miks tää on näin jumis? Oh, mulla... Oho. Voi hittolainen ne. What? Mikä siellä nyt on? Oh, tää on tos ojas puoliks. Okei, työnnetään tää. Juo! Mulla ei ikinä ollut näin kiire juomaan kaljaa. Hyi sookeli. Okei, mun pitää mennä kyllä juomaan, juomaan nukkuun yömäsen, kun mä vien tän kierrokselle. Lisätään nyt jumittaa. Okei, tää on tarpeeksi ulkona nyt. Eiku ei oo, mä en päässyt tohon sisään vielä. Hei! Miks toi aikaisemmin työnty niin hyvin? Niin. Okei. Hei. Haluan liikuttaa tän pois. Joka vittu mulle tos soittoo. No ei kiinnosta, turpa kiin mummo. Okei. Nyt juodaan, syödään, mennään nukkumaan. Ai niin, me syödään täältä yks. Ai niin, mun pitää ottaa ruuatkin autosta ja kaikki. Kusin melkein housuukin. Okei, nytte. Mä soveen meen nukkumaan. Okei, mä soveen aikana nopee. Katsotaan sen aikana mä soveen. Mennään katsoa nopee, mikä FIFAn tilanne on. Paljon FIFA on ladannut. Kahdeksankytä kaks minuuttia jäljellä. 81. Sammuta hana. Ai niin. L-netti. Mulla on kirjaimellisesti 400 meganen valokuitu, mutta toi pleikkari rajoittaa, chatti. Miksi toi pleikkari rajoittaa? Se olisi meidän chatti säädettyä pleikan asetuksesta jotenkin nopeutta. Koska mä vannon, toi pleikkari rajoittaa. Mulla on ihan sikanopea netti. Sulla ei ole LAN-kaapeli. Ei niin, mulla on wifillä se. Vaikuttaako se, että mulla on wifillä toi paljon? Koska mä saan laitettua tohon piuhankin. No mitä?! Minä koitin suorittaa joka talo, vaikka... Minä en kukaan vasta, perkele. Pääsin kyllä hakkeen tätä nappua eestä, pitäis päästä... Ai niin, mun ruuat on autos, chatti. Miks te ette sanonu? Ei hitto, mun ruuat on autos. J-
Joo, mä menen hakemaan. Mä katon mitä tässä on. Okei, täällä on ruokaa. Mä haen tän vielä tästä. Macaron box. Macaron box. Enää vielä mennyt vanhaksi. Hae, joo, mistä mä mietin, että mä voisin mennä hakeen oikeesti. Nyt kun mun pitää kumminkin käyttää testikierroksella mun autoa. Missä toi äijä asuu? Asuuks toi mun naapurissa vai muualla? Mun pitää muutenkin testiajaa toi auto nyt. Joo, mä tiedän, että se on kaupalla, mutta mihin mun pitää viedä se sieltä kaupalta sitten? Okei. Okay. Chatti mun auto! Ekaa kertaa ajossa! Hei, mistä mä saan valot? Miten mä saan valot tähän? Tosta. Ja miks tää nyt sammu? Miks tää paukkuu näin paljon? Mikä siellä on? Siellä on se paska edessä vai? Niin, tässä on tää edessä. Sitten miten mä tää nyt liikkukaa? Sitten miten tää liikkuu? Miten mä saan liikutettua tätä? Se piti laskea. Sun rengas on puhjennu, miten ne? Chatti, miksi mun rengas on muka puhjennu? Ei oo. Se vaan bugaa. Älä vittu jaksa, että mun rengas on vai puhjennu. Ei vittu, miten huono tuuri mulla on, chatti? Mun rengas on puhujennu. Eiks mä pääse vielä ajaan oikeesti? Se bugaa, se ei ole kiinni. Okei. Okay. Miten mun rengas olisi mukaan vittu puhujennu oikeesti? Okei, mun pitää ottaa. Mä laitan sen irti ja laitan kiinni. Mikä kokoinen toi nyt on? Kolmetoista. Mä luotan suhun. Kiitti, broidi. Okei, mä otan tän irti ja laitan takas, ehkä se korjaa sen bugi. Ei tää rengas voi olla puhujennu. Vittu, jos mulla on rengaskin puhujennu. Mä oon niin kauan koittanut työstää tätä autoa. Mulla on peliaika tässä pelissä. 19 tuntia ja mä en oo vielä 19 tuntia saanut tätä kusista autoa valmiin. Sätti tää rengas irtoa tästä. Pitäis mun nostaa tuolla veturilla? Joo, pitää varmaan. Pitää nostaa tällä tosta. Tätä ovi nyt aukeaa, saa kyllä. Joo, kattokaa, se ei oo kiinni tyyliin. Joo, ei se puhujennu oo. Se nyt bugaa jotain omaansa. No niin. Joo, se bugas vaan.
Ei se nyt voi olla puhki. Kui unlucky olisi, että mun akku menee rikki, minkä mä oon mä en käyttänyt sitä akkuu kertaakaan, jos se menee itsestään rikki. Se joo on niin unlucky. Me suihkuu en. Suihku literally on ajan hukka. Suihku on time waste. Ei oo bugi, se pitää viedä korjaukseen. Tää leik ei lää jaksa, että mulla on... Miten mä korjaan... No vittu mä menen suihkulle, pitääkö valittaminen. Miten mä korjaan ton renkaan nyt, chatti? Miten mä korjaan ton renkaan? Vie fleetarille. Jaa se pelkkä rengas vai jaaks mä auton sinne? Et laittanut keskipulttia. Keskipultti on 14. Aa, sen takia se ei toimi vain. Okei, mun pitää nostaa toi uusiksi. Hitto, mä en huomannut, että siinä on keskipulttikin. Oo, mä en edes ottanut koko rengasta irti vai? Mä ruuvannut sitä tota irti missään kohtaa. Siis ei tää näytä rikkinäiseltä tää rengas. Tää rengas kirjaimisesti näyttää ehjältä. Mutta ei se oo rikki. Millä tuntuurilla toi rengas on rikki? Mitä se tutoriaalin mieskin kusetti mua päin naamaa, vitun vammanen? Tai ei sanonut missään kohtaa, että se rengas on rikki. Vai sanoiko tää jossain kohtaa, että toi rengas on rikki? Mä en oo sanonut tää tässä. What? Joo, tällä ei ollut rengas. Tällä ei ollut rengas rikki. Et oo juurikaan Janni, ei oo rikki. Okei, se on vaan... Tai vaan lagaa. Okei, ehkä kun mä ajan vähän, niin se korjaantuu vaan. Se on varmaan siitä legit. Suvi kiinni. Mistä tää vaan sammuu? Sataa. Pitää antaa hetki happea, okei. Okay. Pitää antaa tän koneen vähän lämpöä. Tää poukkuu vaan. Nyt tää toimii. Vesipumppu paskana. What?
Miten mulla voi olla mukaan tää paskana, kun mä en oo ajanut? Miten mulla on rengas puhki ja vesipumppu paskana? Miten mulla on rengas puhki ja vesipumppu paskana, kun mä en oo edes ajanut tällä kertaakaan, vittu? Miten? Miten tää chatti leipo vittu? Miten tää paska-auto muka leipoo? Miten tää muka leipoo? Eiks tää, lähtikö tästä muka nesteitä? Ei, täällä on nesteitä yhä hyvin. Te kusetatte mua. Ei tää leiponu ees. Lisää öljyä, eiks mulla oo täällä hyvin? Miks tää ei näytä paljon mulla öljyä? No kai mä voin aina lisää laittaa, ei sitä. Kai sitä nyt haittaaka oo. Sato vettä vaan taivaalta, no sitä mä mietin kyllä. Aaaa, mulla on öljy loppu vain. Sä ette, miksi tähän ei mene öljyy? Sulla on käsijarru. Aa, se on vaan siitä vai? Onko se siitä vai vaan? Ei mulla ollut edes käsijarru. Vuotaa. No ei näytä siltä. Se valuu suoraan maahan. Voi, mä ajan tänne tonne talliin. Ja mun akku on taas tyhjä. Siis mikä vittu tässä autoschatti on? Mun akku on taas tyhjä. Mets vanhaan savee, okei. Mä saan sillä sen pois tuolta autot. Mä saan tuo pois sen autotallista. Mitä chatti vittua nyt oikeesti? Ai niin, mun pitää tässä saves pitää, tässä pitää nukkua ennen kuin mä menen tonne töihin. Ruuvi on kiristetty öljypannu. Mun mielestä on. En tule hakemaan. Miten mun auto on chatti tuolla? Sen pitäisi olla täällä sisällä. Okei, mä työnnän sen tonne. Okei, nyt kun se on tuolla. Okei, mun täytyy entää sitä vähän vielä eteenpäin. Noin, noin. Noin.
Mun autoon tuli ihan hirveet lommot. Brr. Mikä se nyt oli, mikä mulla ei ollut kiristettynä? Paljon ladannut FIFAa.